Tervetuloa seuraamaan 7-vuotiaan Vilman ja hänen Sofia-äitinsä terveydenhoitokäyntiä. Hoitaja Helmi ottaa heidät vastaanotolle. Hoitaja kysyy aluksi Vilman henkilötietoja, jotta vastaanotolla on oikea asiakas. Sofia-äiti kertoo, että hänen tytär loukkasi itsensä ja sai haavan käteen. Hoitaja kertoo, että ensimmäisenä vaiheena pitää pestä kädet. Kädet kastellaan runsaalla vedellä, jonka jälkeen otetaan saippua. Saippua hierotaan kunnolla käteen myös sormien väliin ja ranteisiin. Kädet huuhdellaan runsaalla vedellä. Seuraavaksi kädet kuivataan kunnolla kertakäyttöiseen paperiin tai pyyhkeeseen. Hoitaja kertoo, että haavan hoitoon tarvitaan desinfiointiainetta ja laastari. Jos Vilman haava olisi ollut syvempi, olisi se pitänyt tikata. Haava desinfioidaan ja sen jälkeen siihen laitetaan laastari. Sofia-äiti kertoo Vilman kasvojen kuivuudesta sekä auringon aiheuttamista palovammoista. Hoitaja suosittelee heille erilaisia perusvoiteita ja aurinkorasvaa. Perusvoidetta olisi hyvä levittää heti suihkun jälkeen, ja auringon polttamista haavoista voi välttyä, kun käyttää korkeaa SPF-suojaa ja laittaa sitä reilusti kasvoihin. Voiteen määrä riippuu rasvan koostumuksesta. Paksumpaa rasvaa laitetaan vähemmän, kun taas kevyempää rasvaa voi laittaa enemmän. Rasva tulee hieroa huolellisesti kaikkiin paikkoihin. Aurinkosuojaa tulisi lisätä päivän mittaan lisää sekä aina jos on käynyt suihkussa tai uimassa, pitää aurinkorasvaa laittaa uudestaan. Lopuksi Vilma ja Sofia kiittävät hoitajaa terveen ihon neuvomisesta.